Eli nyt katsotaan sitten hiukan minkälaisia käyttömahdollisuuksia Twitterillä on. Täältä löytyy tosiaan Home eli kotipainike ja tilan päivityskenttä. Eli tähän voidaan kirjoittaa sitten oma tilaviesti. Ja samasta näkymästä voi nähdä niiden henkilöiden tilaviestit, joita sä oot päättänyt seurata. Ja nythän nämä henkilöt, jotka seuraa sinua, niin näkee samalla tavalla myös sen sinun viestisi. Mutta tällä hetkellä meillä ei ole tässä tietysti kaikkia seuraajia. Täällä on seurattavien ja seuraavien henkilöiden lukumäärät. Ja sitten seuraavaksi tämmönen mielenkiintoinen kanava, eli kun henkilöt käyttää tätä @merkkiä ja sitten Twitter-tilin nimeä, niin tällä voidaan tavallaan kohdistaa viestejä henkilöille. Eli jos joku kirjoittaa Max Muusikko huomenta, niin se tulee näkyviin tänne minun omalle kanavalle. Mutta ne on julkisia viestejä, että sitten niistä eroaa nämä suorat viestit, privaattiviestit, joita voidaan lähettää sitten muille Twitter-käyttäjille. Mutta se voit lähettää vain semmoiselle käyttäjälle, joka seuraa sinua. Suosikkeihin voidaan lisätä sitten omia tai muiden hyviä twiittejä. Lisätään vaikka 2. Eli ne on merkitty sinne ja näitä suosikkeja voi selata sitten muutkin sinun profiilin katsojat. Nyt on ihan vasta tämmönen uusi listaominaisuus tullut Twitteriin, mutta ei tässä siitä se enempää. Sitten yksi hyvin mielenkiintoinen on tämä Trending Topics. Eli tämä on listaus eniten viesteissä käytetyistä avainsanoista kullakin hetkellä. Akuutit jutut, kuten urheilutapahtumat, katastrofit, tärkeät vaalit, kuuluisuudet ja niin edelleen, vilahtelee tällä listalla, ja klikkaamalla kutakin avainsanaa niin voit nähdä, mitä ihmiset on kirjoittanut kyseisestä aiheesta. Tälle listalle käytännössä pääsee vaan semmoset aiheet, joista keskustellaan kymmeniä, satoja kertoja minuutin aikana. Hyvin mielenkiintoinen listaus, varsinkin jos ajattelee reaaliaikamarkkinointia. Tilaviesteissä voi sitten muuten käyttää tämmöisiä hashtageja. Eli niiden avulla määrätään imaginaarinen kanava, jolle viesti on suunnattu. Jos muut käyttäjät käyttää samaa hashtagia, niin takia klikkaamalla voi seurata kaikkien heidän viestejä kootusti, eli katsotaan vaikka helppiä. Eli nähdään, että täällä on ihmiset käyttäneet tätä helppiä. Ja omien viestien historian näkee tältä profiilista, joka sivu on muuten myös se, jonka muut Twitter-käyttäjät näkee sinusta. Eli Home-sivua ne ei ja muita sivuja ne ei näe, mutta vaan tämän profiilisivu. Ja Following ja Followers-linkkien alta löytyy lista henkilöistä, joita sinä seuraat tai jotka seuraa sinua. Etsitäpä sitten lopuksi jotain mielenkiintoisia instansseja, joita me voitaisiin seurata. Oletetaan vaikka etsitään työpaikkoja, niin katsotaan työpaikat. Sieltä voitaisiin seurata työpaikat ja Uranus. Ilmatta sen kummemmin tutkitaan, mutta sitten tämä voisi olla mielenkiintoinen. Siellä on kitara-uutisia. Noin. Katsotaan Twitter Details, minkälainen profiili siellä on. Aika paljon seuraavia tilejä. Seurataan sitäkin. Ja näin me voidaan lisätä henkilöitä ja nyt noiden käyttäjien twiittejä me nähdään tällä omassa listauksessa. Mutta tässä lyhyesti Twitterin käyttämisestä.